Arvoisa ministeri Ikonen, hyvät kutsuvieraat. Tervetuloa Asun SOY Tampereen Nikaman juhlalliseen peruskiven kuraustilaisuuteen tänne Montun pohjalle. Meillä ollaan kerrosta alempana kuin muualla, mutta tässä on ollut pari tuntia laittamassa näitä vermeitä, niin täällä on silti aika lämmin. Tämä onneksi sadetta ei ole tullut, jota vähän pelättiin sitä. Olen Matti Helin, Tampereen mission järjestäjät johtaja ja myöskin SOY Tampereen Nikaman hallituksen jäsen. No niin, meillä on täällä asianmukaiset vermeet päällä ja ajattelen tällaisena siviilinä, että kerrankin sitä jotenkin tuntee olevansa niin kuin mestari, kun on näin hienot vermeet päällä. Mutta tämä johtuu vain ja ainoastaan siitä hyvästä asiasta, että Skanska ja tällä työmaalla ollaan hyvin tarkkoja siitä, että turvallisuudesta pidetään huolta. Jopa näin tällaisessa tilanteessa, vaikka täällä tämä itse rakennustoiminta juuri nyt on seis. Tänä aamuna täällä kyllä vielä kaivinkoneet pyörii, että täällä ihan täys touhua päällä. No niin, ollaan peruskiven muurauksessa ja vähän en tästä mitään tiedä, kun en ole asiantuntija, mutta onneksi meillä on toi internetti ja siellä on aina luotettava Wikipedia, niin kertoivat siellä, että tämä on siis tuhansia vuosia vanha perinne ja tämä on siis muinaisesta Babyloniasta. Historian tunnilla itse kukin on enemmän tai vähemmän nukkunut, mutta siis sieltä lähtöisin ja tosiaan tuhansia vuosia siinä maailmassa tiilistä tehtiin taloja, niin se rakentajan porukka sitten aina yhdessä muurasi sen ensimmäisen kerroksen tiilet. Tämä on se tarina, ehkä pitää paikkansa. No sitten näitä kertomuksia on myöhäisemmältä keijalta ja tämä on tosiaan jatkunut sitten ja pikkasen on variaatio tullut eri vaiheissa. Raamatun vanhassa testamentissa on useita kertomuksia vastaavanlaisesta seremoniasta ja siellä puhutaan tällaisesta nurkka- tai kulmakivestä, josta syystä, jos olette Amerikoissa vastaavassa tilanteessa, niin nehän ei siis peruskiveen muuraa, vaan ne muuraa nimenomaan tämä nurkka- tai kulmakive. Ja siihen kirjoitetaan sitten siihen kiveen jotain tietoja siitä talosta. Meilläkin laitetaan tietoja talosta, mutta se ei ihan niin luettavassa muodossa. Ennen kuin ehkä sitten toivotaan tuhansia vuosia päästä, kun joku purkaa talo. Sehän kestää siis talo niin paljon. Okei, mutta siis että pitkä historia takana. No minkälainen tämä hetki tässä tulee olemaan, niin sitähän me emme vielä tiedä. Tai minä en ainakaan, koska tämä on mulle ensimmäinen tällainen peruskiven muuraustilaisuus. Täällä on sitten kyllä konkareita paikalle, jotka on ollut kymmeniä kertoja. Mutta tämä selviää meille. Älkää olko huolissanne. Yritän parhaan taitoni mukaan juontaa. Mutta sen, mitä tiedän, on se, että tähän on tulossa Tampereen mission rakennuttama tai siis perustajarakennuttaja. Se menee oikea termi. On siis Tampereen mission ry, joka siis on Tampereella toiminut jo 140 vuotta sosiaalialan töissä. Erilaisissa auttamistehtävissä vähän vuosikymmenten vaihtuessa erilaisille kohderyhmille. Ja tähän tulemme saamaan sitten Tampereen missiolle toimitiloja, jos kohta tämä on isossa mittakaavassa tietysti myös osa Tampereen kaupungin tämmöistä tiivistysrakentamista ja saamme lisää asuntoja tänne keskelle kylää. Mutta nyt perustajarakennuttajan puolesta toivoisin, että meidän hallituksemme puheenjohtaja Jyrki Lilja tulisi käyttämään ensimmäisen puheenvuoron. Jyrki, ole hyvä. Rakennus. Arvoisa ministeri, kutsuvieraat, hyvät naiset ja herrat.
asuinalueeksi, varsin vireäksi sellaiseksi. Nyt kun olemme täällä asunto-osakeyhtiö Tampereen Nikaman peruskiven uuraustilaisuudessa, tämä rakennus tulee aikanaan jatkaa Eläväisen korttelin perinnettä. Ja tuo saman katon alle korkeataista vastaanotosta kaupungin asumista, yhteisöllisyyttä sekä kattavat palvelut jokaisen elämäntilanteen mukaan. Valmistuttuaan Nikama antaa Tampereen Missolle myös entistä paremmat tilat ja näin lisääntyvät mahdollisuudet lähempiosaisten auttamiseen. 6 vuotta sitten vuonna 2018 aloitimme tämän hankkeen suunnittelun. Aika on siis rientänyt ja nyt olemme tässä vaiheessa. Ja monien vaiheiden jälkeen olemme nyt tosiaan tässä historiallisessa tilanteessa. Kun yhdistys, jonka osaaminen on muualla kuin rakentamisessa, on tällaisen hankkeen perustajarakennuttajana, on tärkeää, että sillä on hyvät ja osaavat yhteistyökumppanit. Tampereen NNK Oy on ollut mahdollistajana suorittamiemme omistusjärjestelmien johdosta. Itse asiassa vähän samankaltainen tilanne oli 1900-luvun alussa, jolloin silloin Tampereen kaupunkilähetys ja NNK Oy tekivät yhteishankinnan ja hankkivat tuosta Rautatien kadun ja Hämeenkadun kulmasta rakennuksen, josta myöhemmin tuli Hospice Emmaus. Silloinkin tehtiin jo yhteistyötä ja sillä tavalla, että se näkyi myös Tampereen historiassa. Tampereen kaupunki on ollut päättämässä asemakaavasta, joka mielestämme mahdollistaa hyvän ja toimivan toteutuksen. Ammattitaitoiset suunnittelijat ovat tehneet kohteesta laadukkaan ja myös tavoitteiden mukaisesti. Varsinaisen toteutuksen olemme antaneet alan parhaiden ammattilaisten käsiin. Talo pitää rakentaa huolella ja ammattitaitoisesti. Toisaalta ilman rahaa hanketta ei voi toteuttaa. Rahoittajapankki on siis varsin keskeisessä roolissa. Asunto tulee myös myydä. Ja näin asuntojen myyjän kokemus ja osaaminen on tärkeää. Korostan myös yhteistyötä tämän korttelin tonttien kesken. 3 tontin yhteispiha, johon toivottavasti 4:skin tontti joskus liittyy, on varsin poikkeuksellista yhteistyötä niin täällä Tampereella kuin myös valtakunnallisesti. Vaikka nyt työ on rakentamisen osalta alkuvaiheessa, voidaan jo nyt todeta, että olemme toteuttamassa kohdetta, joka tulee osaltaan jatkamaan ja voimistamaan Tampereen keskustan kasvua ja elinvoimaisuutta. Sekä ennen kaikkea luomaan mahdollisuuksia ihmisten paremmalle elämälle. Oikein lämmin kiitos kaikille tässä projektissa mukana olleille ja mukaan tuleville. Tampereen mission puolesta lämmin kiitos teille kaikille. Kiitos Jyrki. Tämä peruskiven muuraus on ymmärtääkseni harvinainen toimitus, tai ainakin harvinaisen harjennukseen. Piti edelleen sitten internetin Wikipediasta vähän lukea, että mitä tässä on kysymys. Siellähän siis kerrotaan, että tällainen peruskiven muuraustila järjestetään lähinnä vain suurten julkisten rakennuskohteiden yhteydessä. Ja sitten tulee semmoinen suora lainaus. Kutsuvieraina on yleensä arvovaltaisia henkilöitä, jotka merkittävimmissä rakennuskohteissa voivat edustaa jopa valtion johtoa. Meillä onkin sattumoisin ilo ja kunnia saada tänään vieraaksemme valtiovallan edustajana alue- ja kuntaministeri Anna-Kaisa Ikonen. Anna-Kaisa tuntee hyvin Tampereen, missä on toiminut, sillä aikaisemmin toimit meidän hallituksemme jäsenenä. Anna-Kaisa, ole hyvä. Hyvät Tampereen mission ystävät, peruskiven muurauskilaisuuden välillä olette laittaneet tämän liikkeelle ja kiitoksia teille kaikille, jotka olette täällä läsnä. Me tiedetään, että kaikki perustuu hyvään suunnitteluun, se, että me saamme tähän laadukkaan rakentamiseen ja siihen lukuisten ihmisten kunniaosaamista ja se, että tässä on sitten osaavin mahdollinen rakentajaporukka myöskin tekemässä ja viemässä loppuun. Kiitoksia siitä ja kaikille. Samalla on myöskin eri
erittäin tyytyväinen, että Tampereen missio saa uudet toimitilat arvokkaan työn tekemiseen. Pääsette muuttamaan yhteiseen toimistotilaan useammasta eri osoitteista ja jatkamaan työtänne vastuullisena yhteiskunnallisena toimintana. Tampereen missio valtioneuvoston puolesta haluan esittää teille lämpimimmät onnitteluni tästä hienosta saavutuksesta. En malta odottaa sitä, että pääsemme näkemään tämän asiantuntijan Tampereen Nikaman hankkeen. Ja sitä ennen annamme rakentajien tehtävänsä hyvän suunnittelun. Haluankin toivottaa kaikkea menestystä niin rakennusurakalle kuin sitten Tampereen missiolle näissä uusissa kuteissa. Kiitos Anna-Kaisa. Luen seuraavaksi ASOY Tampereen Nikaman peruskirjan. Sen jälkeen sitten kerron, miten tämä meidän prosessimme tästä tänään jatkuu. Peruskirja. Tänään elokuun 19. päivänä vuonna 2024 Alexander Stubbin ollessa Suomen tasavallan presidenttinä, Petteri Orpon pääministerinä, Anna-Kaisa Ikosen kunta- ja alueministerinä ja Kaarva Kummolan Tampereen pormestarina muurattiin tälle tontille ASOY Tampereen Nikaman uuden rakennuksen peruskivi, johon ruostumattomassa teräslieriössä suljettiin tämä peruskirja yhdessä Suomessa käytössä olevien metallirahojen, Tampereen kaupungissa tänään ilmestyvän sanomalehden, ASOY Tampereen Nikaman pääpiirustusten ja rakennusselostuksen ja Tampereen missio ry:n vuosikertomuksen kanssa. ASOY Tampereen Nikaman perustajarakennuttajana toimii Tampereen missio ry. Kohde on Tampereen missio ry yli 140-vuotisen historian merkittävin ja antaa yhdistykselle uusia mahdollisuuksia kolmannen sektorin toimintansa kehittämiseen. Kohteeseen tulee sijoittumaan Tampereen missio ry:n toiminnan ydin ja merkittävä määrä korkeatasoisia keskusta-asuntoja. Kohteen arkkitehtisuunnittelun on tehnyt PST Arkkitehdit Oy pääsuunnittelijana arkkitehti Iida Väänänen. Tampereen missio ry puolesta hankejohtajana toimii diplomi-insinööri Ilkka Ojala. Rakentamisen toteuttaa Skanska Talonrakennus Oy. Olkoon tämä ASOY Tampereen Nikaman uusi rakennus osaltaan jatkamaan ja voimistamaan Tampereen keskustan kasvua ja kehitystä sekä luomaan mahdollisuuksia ihmisten paremmalle elämälle. Tampereen missio ry, ASOY, Tampereen Nikama. Tämä oli siis sen peruskirjan sisältö. Pyytäisin tähän Ilkka Ojalaan. Sen mainittu diplomi-insinööri ja ennen kuin prosessi aloittaa ja tämä poikkeaa käsikirjoituksesta, niin voi sanoa, että ilman Ilkan aika määrätietoista ja vahvasti ammatillista osaamista projektiin johtoa kovaa kokemusta, emme olisi tänään tässä. Se on näin. Sitten jatketaan asiassa. Tuossa on tuo teräslieriö, ja nyt sitten laitamme sinne teräslieriöön seuraavia tarvikkeita. No niin, eli tässä on nyt sitten ensimmäisenä, kyllä meillä ihan metallirahoja. Edelleen on. Kaikki ei ole niin kuin muovissa. Talousjohtaja tuolla vähän vinoilee. Tommi on teipannut näin venällä pois. Tässä nyt hankejohtaja, siellä on vielä yksi kymmenen sekuntia, eli tämä on kaikki.
5 senttiä, 10, 20, 50 euroa ja 2 euroa. Euroopan unioni, kelpoa valuutta menee sinne. Ja kila. Sitten seuraava tarjous. Peruskirja. Olikot meni pohjalle. Peruskirja, sitten siinä on vuosikertomus ja sitten siinä on... Tässä on suunnitelmat ja rakennustapa. Se on ylipäätös ja toimintakertomus viime vuodesta. Vuosikertomus. Sitten on päivälehti, josta siis ennen kuin Pilkka laittaa, se on ihan aivan pakko sanoa. Tässä on siis kansikuvassa Linnea Nevala. Sattuu erittäin hyvä tuuri. Hän on siis valmistunut maisteriksi, yhteisvaltiteiden maisteriksi Tampereen yliopistossa tuuri. Mutta hän teki gradunsa Tampereen mission senioripysäkissä. Ja käsittämätön niin yhteen sattumaan, että hän sattuu olemaan kansikuvassa tänään. Kiinni. Noin. No niin, nyt sitten siirrymme tähän muurausvaiheeseen ja Ilkka tosiaan hankejohtajan omenavuudessa vie kieriä, joka nyt on kaikkien todistajien läsnä ollaan näytetty lakimääräisillä sisällöillä tuonne mikä lienee monttu. Virallista nimeä, mutta joku monttu se on. Sinne. Noin, ja se on siellä. Ja nyt sitten pyydän, ei ole onneksi laastit valunut maahan. Pyydän sitten ensimmäiseksi peruskiven muuraajaksi ministeri Ikosta ja puheenjohtaja Jyrki Liljeroos. Ja jos voitte mennä sitten sinne sen laastipaljun taakse. Tulkaa vaan sieltä eteenpäin, niin että näette. Olkaa hyvä. Sitten kun on oma vuoro suoritettu, niin muistoksi tästä tilanteesta jokainen saa muurauskauhan, joka laitetaan täällä olevaan tällaiseen Tampereen mission kassiin, jossa on myös vuosikertomus. No niin, nyt kun tämä meidän ensimmäinen näyte on suoritettu, niin tällä idealla jatkamme peruskiven muurausta ja todella valitettavasti toi yksi laastipaljun, joka on tietenkin aina painava, niin on vähän kellahtanut, mutta kyllä sitä pystyy ottamaan hyvin. Sitten mennään eteenpäin listalla ja juonan tässä ensi alkuun sitten tätä järjestystä. Keskeinen syöparis, eli Tampereen mission hankejohtaja Ilkka Ojala ja hankkeen pääsuunnittelija arkkitehti Kiina Väänänen. No hyvä.
Seuraavaksi on sitten vuorossa vastuunkantajat, jotka olette työssänne ja tehtävissänne hanketta edistäneet. Tampere Mission edellinen toiminnanjohtaja Päivi Karjalainen, nykyinen toiminnanjohtaja Tarja Eho sekä Tampereen kaupungin kaupunkikuvatoimikunnan puheenjohtaja Matti Höyssä. Olkaa hyvä. Ja kuten tiedetään, niin tämän päivän rakennukset on teknisesti hyvin moninaisia ja myöskin monimutkaisia näin, varsinkin tällaisille amatöörille. Mutta tässä on meillä ollut iso määrä erilaisia erikoissuunnittelijoita tekemässä, suunnittelemassa. Ja rakenne- ja elementtisuunnittelu Liisa Färm. Sitten palotekninen suunnittelu Aleksi Ojala. Ja sitten vielä kysyn, että onko LVI-suunnittelija Toni Salonen paikalla, mutta te 2-3 henkilöä, olkaa hyvä. Projektipäällikkö Petteri Väänänen A-insinööri. Olkaa hyvä. Joo, tuolla ihmiset muista tehtävästä. Joo, ensin, ole hyvä. Hyvän laadun ja hyvän projektin hoidon varmistamiseksi hankkeen pääurakoitsijan Skanskan johdon edustajia aluejohtaja Jussi Ranne ja tulosyksikön johtaja Perttu Pitkä. Yeah.
yhteinen korttelipiha on yksi erikoisuus tässä hankkeessa. Ja nyt tässä seuraavaksi vuorossa tämän korttelin tonttien omistajien edustajat. Tässä korttelissa on 4 tonttia. Ja Skanskan aluejohtaja ja Oy Kyttälän Kruunun hallituksen puheenjohtaja Toni Tuomola. Kyttälän piha Oy hallituksen puheenjohtaja Juha Sireen. Sekä kiinteistöosakeyhtiö Koskikorin ja Oy Tampereen Nikavan hallituksen jäsen Tommi Ikävalko. Sitten on vuorossa Tampereen missio on hyvä yhteistyökumppani ja hankkeen mahdollistaja, eli Tampereen NMKY-edustajat, hallituksen puheenjohtaja Matti Vainio ja toiminnanjohtaja Timo Sinervo. Sitten pyytäisin vielä tuosta edeltävästä vuorosta Jukka Kivimäen Skanskasta ja sitten projektipäällikkö Petteri Väänäsen Ainsitäreltä. Aha. Okei. Tuleeko? Otetaan se tilaus takaisin ja katsotaan ensin junaa. Tiedätte, niin rahaakin tarvitaan tällaisen kohteeseen niin kuin pystyyn saamiseen ja sitä asunnot pitää tietysti myöskin myydä. Eli hankkeen rahoittaja, yhteistyökumppani, Osuuspankin OP Pirkanmaan edustajat, pankinjohtaja Oskari Tuominen ja asuntojen markkinoiden kiinteistöt maailma Tommi Luosma. Kyllä, ja sitten A-insinööriltä ja Petteri Väänänen.
Ja sitten vielä Skanskan tulosyksikönjohtaja Perttu Pitkälä, olkaa hyvä. Vääntäinen. Meillä on tämän hankkeen päättäjiä, Tampereen Missio ry:n hallituksen jäseniä paikalla, Jaana Kaartinen ja Mikko Rosenlund. Sitten seuraavaksi tulee vuoroon tämän tulevan rakennuksen tulevat käyttäjät, tai sanotaanko käyttäjät ja käyttäjien edustajat. Nimittäin ensimmäisenä tästä on asunnon ostanut Jan Kolliander, joka on paikalla, ja sitten allekirjoittanut Matti Heli Tampere, missä on kansalaisvaltuutetun puolesta. No niin, hyvät ystävät, nyt sitten vielä, jos täällä on paikalla sellaisia henkilöitä, joiden nimeä ei sanottu tai jotka muuten eivät ole vielä päässeet tuota laastia tonne. Se nimittäin on melkein jo peittynyt sinne, mutta siellä on niin molemmissa päissä olisi pikkasen varaa vielä vähän lisätä. Esimerkiksi Harri, hyvä, Harri Tuhkasaari on tällä pian isännöitsijä ja Harrin kanssa. Harrin kanssa. Tampereen Mission henkilöstöjohtaja. Eli sitten tavallaan voi vapaamuotoisessa järjestyksessä heidän jälkeen. Olkaa hyvä. Meillä on vielä kauhuja pitää. Onnea ja menestys.
kaikille hyvästä yhteistyöstä. Onnea lopulle hankkeelle. Yksin näitä ei rakenneta, yhdessä ja paremmin. Juskahan sanoi, että kauhuja teetetään lisää, jos täällä löytyy lisää muuraajia, mutta jos muuraajat on tässä, niin kiitos tästä hetkestä. Tämmöinen historiallinen uniikki tilanne täällä Montun pohjalla päättyy tähän, mutta meillä on kahvit ensinnäkin tarjolla. Se kahvitus on tuolla ravintolassa Elmassa, tuossa rakennuksessa ensimmäinen kerros ja parhaiten sinne pääsee kiertämällä, mutta kadun kautta, mutta koska meillä on nämä lainavarusteet päällä, niin käytännössä ensiksi lainavarusteet tulisi palauttaa sinne Skanskan toimistoon. Ja sitten sen jälkeen toivon, että mahdollisimman moni ehtisi poikkeaksi kahville. Siellä on vapaan sanan vuoro, jos joku haluaa sanoa. Ja ehkä muutama sanan voin itse sanoa tästä tulevasta kansalaistoiminnasta, joka tähän tulevaan taloon on tulossa. Vähän ehkä hiukan siitä. Mutta jos yhteistyökumppanilla tai muilla on pidempää tai lyhyempää puhetta, niin sitten siellä voi kahvijuoni ohessa sitten muutama sana sanoa. Kiitoksia paljon ja nähdään siellä kahvilla.